mun elämä on ollut iso tekijä ja mä oon niinku isossa leikkikentässä, missä mä me jaksa keksi mitä siistiä puhe. Lino täällä taas, boy! Joo okei, tää on semmonen video, mitä mun piti keksiä jotain siistiä puhetta, mut mitä sä kelaat, kello on 3:30 tähän aikaan, kun mä editoin tän. Mut joo, jatketaan. Mun nimi on siis Lino, tossa näette mun siskon. Okei, mä en tunne noit, ketä noi on. Mutta mä oon siis kuvaaja ja tervetuloa mun arkeen. Mä kuvaan tänne laidasta laita, bla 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 bla. Mä halusin tehdä semmosen siisti intron, että mielenkiintoisena pysyy, koska nykyään me suomalaiset ollaan tosi laiskoja. Painetaan heti omagaa bloggaa ja pois enteri. Hei muista muuten seuraa, mulla on aika kiva mielikuvitushuumori. Mut joo, jatketaan. Mä siis kuvaan ja teen vähän kaikkea ja tähän kanavaan tulee sisältöä kaikenlaisia mun juttuja. Toivottavasti tykkäät. Tai no, sun on pakko tykkää. Ja en mä tiedä, jatketaan. Missä me pysähdyttiin yhtäkkiä? Gang, liiton tää. En tiedä, kyllä. Y'all know what time it is, y'all know what time Nyt ollaan Abu Dhabissa ja mä tiedän, tänään näytän teille minkälaista on Abu Dhabissa. Mä en tiedä, äijät jengi kattoo siellä, että noi tummat on täällä. Mä sanon niille, että tää tumma viesti sisko bra. Mikä mitä puhetta? Mä näytän teille, millä näyttää Abu Dhabi. Oot valmis? I don't. Wow, Lino, älä kiirehdi. Tässä vaiheessa mä en edes tiedä, mitä mä näytän teille. Kello on 4:30 jo, kun mä teen tän. Mut nauttikaa tässä, mitä mä näytän. Näin. Joo. Hei, tää kuvaa. Joo, what up? Hei, mä en tiedä mitä te ootte kuullut, mitä te ootte nähnyt. Mä oon vaan sanonut teille, että mä kanssa aloitan bloggaamisen. Ei välevä. Tää ei oo mun juttu, koska mua ei kiinnosta bloggaaminen ja kattokaa mikä tausta. Nyt ollaan yhtäkkiä mainostoimistolla ja nyt ollaan yhtäkkiä vaatekaupassa. Bloggaaminen on suorastaan ihan paskaa. Kaikki bloggaat on ihan paskaa. Ei vaan läpä. Gala Fan Bloods. Mut täällä on läjänkaan vähän kaupan tälleen. Te bloggaatte tälleen. Ei vaan. Mä en tiedä mitenkin näkee tässä. Tää on ihan pyllyreijästä. Siis tää bloggaaminen on ihan pyllyreijästä. Mut eikö bloggaat esittelee aina, flexaa aina kaikista mistä. Me ollaan nyt täällä Osasketsuksessa, oh my god, oikeesti täällä on liikaa jengiä. Apua, wow. Ja oikeesti jävät tuolla kaupassa, oikeesti ja tuolla on kultaliike, tuolla yksi voidaan ostaa kultachainei. Oikeesti wow. What up, badab? Se oli siinä, badabim badabum. Siinä sä näet mun kaksosveli, joka motivoi mun jutus. Joo, kyllä sä näet, että se on niin positiivinen ton blogin kannalta. Ei, what up. Voit sä please lähteä menemään? Mä teen tätä loppujuttua. Tää tulee niin flop. Joo, lähde menee. Mut hei, muista tilaa kanavaa, klikkaa. Ei, mut se oli siinä. Lino Gilberto kiittää, toi Lito Gilberto kiittää.